Hyvää päivää MTV:n uutisista. MTV3 uutiset täyttää 30 vuotta ja päätimme, että juhlien keskipiste on tällä kertaa netissä. Avasimme sinne virtuaalisen uutishuoneen, jossa voi käydä tutustumassa uutisten tekemisen arkeen. Tämän uutishuoneen suunnittelu lähti siitä, että me haluttiin tuoda katsojat tänne uutishuoneelle sisään, niin kuin se nyt virtuaalisesti on mahdollista. Katsojat pääsee ikään kuin tekijöiden iholle ja koskettamaan olkapäästä ja kysymään, että hei, miten näitä uutisia tehdään, kerro lisää. Tämä oli Suomen oloissa varsin mittava projekti. Yli 30 ihmistä teki monta kuukautta töitä ja kaikki on sujunut mallikkaasti ja saumattomasti. Tänne muun muassa tuotiin 40 digijärjestelmäkameraa, se on semmoinen timeslice-tekniikka, jolla pysäytettiin yksi hetki tästä uutistoimituksen päivästä. Ja nyt katsoja voi katsoa tätä tilannetta eri suunnista. NYT, nyt! Hyvä, kiitos. Kun nyt kiertää tuolla virtuaalisella uutishuoneella, niin sieltä välittyy se tekemisen meininki. Ja esimerkiksi ankkurit kertoo siellä parhaat hetkensä ja pahimmat mokansa. Ja niistä on tullut niitä arkistojen aarteita samalla tavalla kuin Ruokolahden leijona tai Liekkisonni. Ja niitä on hauska käydä katsomassa, niitä mokia varsinkin. 8:30 uutisista. Hyvää huomenta. Virtuaalinen uutishuone jää osaksi Maikkarin nettiä ja kehittyy muiden muassa. Haluamme tällä tavalla tuoda katsojat osaksi uutisia ja tähtien kotia. Tuolla uutishuoneella voi myös käydä tekemässä itse omia uutisia ja omia uutisjuontoja. Jos uutiset ei tunnu tarpeeksi hyviltä tai sää tuntuu liian huonolta, niin voit käydä tekemässä itse hyppäävän ankkurin pallille ja kirjoita omat uutiset. Ja ne on varmaan kanssa niitä vielä hauskempia juttuja. Niitä voi jakaa Facebookissa kavereilleen ja homma lähtee sitä kautta leviämään.